Elina Redact-työkalusta on julkistettu uusi versio, jossa erityisesti käyttökokemusta on parannettu. Henkilötietojen ja muuten arkaluonteisten tietojen peittäminen on yksinkertaisempaa ja nopeampaa. Katso video ja käy kokeilemassa itse. Helppo ja tehokas tapa peittää henkilötietoja tai muuten arkaluonteisiksi määriteltyjä tietoja on tehdä se uudella Elina Redact-työkalulla. Valitse ja lataa dokumentti. Elina Redact käsittelee ladatun dokumentin ja tunnistaa siitä kaikki henkilötiedot. Tarkista peitettävät henkilötiedot ja tee tarvittavat muutokset. Nyt on helppo saattaa näkyväksi tietoja, jotka saavat näkyä. Tai peitettäväksi tarkoitettuja sanoja ja arkaluontoisia osia voidaan lisätä. Työkalu peittää vahvistetut osiot ja avaa valmiin dokumentin. Siinä on henkilötiedot ja muuten valitut sensitiiviset tiedot peitetty, ja dokumentti on valmis ladattavaksi ja julkaistavaksi. Mikäli siis on tarvetta julkaista dokumentteja tai asiakirjoja, joista tulee peittää henkilötiedot tai muuten arkaluontoiset tiedot, Elina Redact on tähän oikea apu.